Aki tässä jälleen. Tälläkin kertaa palaan vähän nykyisen rahajärjestelmän ongelmiin ja sitten esittelen paikallisrahaa, eli mitä voitaisiin siinä rinnalla käyttää, saataisiin vähän järkevyyttä ja tasapainoa tähän touhuun. Hyvä. Eli tänä päivänä pankit lainaa ihmiselle rahaa. Eli edellytys, että raha syntyy, niin ihmisellä pitää olla halua ottaa velkaa. Eli näin esimerkkinä 4 ihmistä ottaa lainaa ja kiertoon tulee saman verran rahaa. Ja kun lähdetään eteenpäin, niin tässä nyt on mallin vuoksi laitettu koroksi 10%. Eli vuosittain korot, ja tässä nyt yksi kaveri maksaa vielä lainan pois, niin pankille vähennetään kirjanpidosta se laina ja korot, joista voidaan esimerkiksi osinkojen kautta tai palkkojen ja niin edelleen pyörittää takaisin kiertoon, jolloin kaikki näyttää hyvältä. Nyt kun mennään vähän pitemmälle, niin tilanne muuttuukin aika mielenkiintoiseksi. Eli korot, lainan lyhennykset, jotka menee pankille, ja tämä maksaa taas osinkoja kiertoon toistamiseen sama, eli kirjanpidosta vähiä lainaa ja korot takaisin kiertoon. Ja nyt viimeisellä tulee mielenkiintoinen tilanne, eli koronmaksu ja lainan lyhennys, niin sieltä ei olekaan enää kaikkea maksettavissa. Eli ihan matemaattisesti katsottuna tämä korollinen järjestelmä ei loppuun asti toimi. No käytännössähän ongelmat tulee jo paljon aikaisemmin, eli kun ensimmäinen kaveri maksaa lainat pois, niin siellä onkin enää 75% kiertävästä rahasta enää jäljellä. Siinä on hirveä kilpailu tulee, että kuka pystyy maksamaan ja kuka ei. Eli systeemihän edellyttää, että pikkuhiljaa itse asiassa pitäisi joko uusia lainaottajia tai aikaisempi ottaa lainaa uudestaan, että raha kiertäisi ja kaikki toimisi nätisti. Mutta ihmisillä on vähän semmoista hamsteritaipumusta, eli poistetaan kierrosta rahaa esimerkiksi säästämällä, joka heijastuu kuluttamisen vähenemiseen, ja myös nopea velanmaksu poistaa rahaa kierrosta, ja tänä päivänä varsinkin rahan poistuminen siltä alueelta, missä se raha on otettu käyttöön, johtaa siihen, että edessä on hyvinkin nopea maksuvaikeudet näille, jotka ovat velkaa. Ja tosiaan näiden huonojen tapojen takia ihmisen perusluonne, että varautuisi vähän niin kuin pahan päivän varalle, niin edelleen, että homma toimisi, tarvittaisiin uusia velkaantujia, tai enemmän velkaa, tai vielä enemmän velkaa. Eli käytännössä systeemi on sellainen, että kuka nauttii pääomatuloista, niin he hyvin helposti parturoivat kierrosta rahaa pois, jolloin nämä, jotka ovat täällä velkaisina, niin heitä ajetaan kilpailutilanteeseen, että joutuu tekemään enemmän töitä saadakseen maksukykyä. Eli tässä on hyvä kuva Jenkkilästä. 30 vuoden aikana ihmisten palkka ei juuri ole noussut, vaikka tuotanto on käytännössä kaksinkertaista. Suomesta löytyy vähän samanlaisia käppyröitä, eli tämä on ihan maailmanlaajuinen tilanne. Toinen hyvä huomio on tämä, että Jenkkilässä 3/4 perheistä, niin molemmat vanhemmat on töissä, ja viimeisen 30 vuoden aikana velkaisuus on entisestään vaan kasvanut. Ja tämäkin on aikaisemmin näytetty, mutta hyvä muistin palautukseksi, eli viimeiset 30 vuotta on kuplaa pumpattu, joka tarkoittaa, että alas tullaan hyvin helposti 10 vuotta. Tuota pitää ihan oikeasti jokaisen puolta. 10 vuotta taloudellista alamäkiä. Hyvä.
Sitten vähän tiivistetään noita äskeisiä. Eli muistutuksena, raha syntyy, kun pankki myöntää luottoa. Ja ei todellakaan edellytä sitä, että pankissa on talletuksia. Ja nämä reservisysteemit, vaatimukset, mistä pidetään hyvää meuhkaamista, niin käytännössä nousukaudella ne ei rajoita luotottamista millään tavalla. Ainoastaan se, että katsooko pankki asiakkaan maksukykyiseksi, niin se riittää lainottamiseksi. Eli tässä euroalueella on nähty, että kun euro otettiin 2000-luvun alussa käyttöön, niin Saksan, Ranskan ja Englannin pankit luottivat siihen, että poliitikot pelastaa. Ja nämä pankit sitten lainottivat itsensä tappiin Irlantiin, Välimeren maihin, Itä-Eurooppaan ja niin edelleen. Ja nyt tosiaan tämä velkakupla, kun on lainotettu sellaisille tahoille, millä ei alun perinkään ollut maksukykyä, niin nyt ollaan pelastamassa taas pankkeja omista hölmöilyistään. Ja on myös hyvä huomata, että kun lainoille vaaditaan takuita, se hyvin helposti lainaus kohdistuu sitten sellaisiin spekulatiivisiin kohteisiin, eli maa, asunnot, pörssi ja niin edelleen. Sen sijaan, että tämmöisen tuotannollisiin projekteihin lainoitus on hyvinkin usein selvästi hankalampaa. Ja käytännössä pankkijärjestelmä päättää, mikä on hyödyllistä yhteiskunnalle. Eli se rahan valta. Ja kaikki olemme sitä Peräkylän mummaa myöten liikepankkien armoilla. Ja nyt kun katsotaan 80-luvulta eteenpäin, niin tässä on pitkälle toistasataa pankkivaluuttakriisiä tapahtunut, jotka on aina johtunut pankkien tolkuttomasta liikalainotuksesta. Ja ratkaisuna on aina ollut pankkien pelastaminen. Isojen pankkien pelastaminen. Eli nyt meillä mitä tarjotaan on sitä samaa ideologiaa, mutta hyvin pitkälti voi sanoa, että siellä on taas päättäjiltä unohtunut, mikä on rahan rooli. Eli rahan tehtävä on pyörittää yhteiskuntaa. Ilman rahaa kaikki pysähtyy. Ja todellakin kierto on se, mikä on rahan tehtävä. Ja niin kuin tuossa totesin, niin tänä päivänä hoidetaan oireita, eli liikalainotusta, ei syytä. Miksi nyt sitten paikallisrahaa kannattaisi suosia tähän vaihtoehdoksi? Ensinnäkin se, että raha ei valu kansainvälisellä markkinoilla. Eli se paikallisesti yhteiskunta pyörii, on toimintavarma. Ja koska kaikesta palvelujen ostamisesta, myymisestä maksetaan liikevaihtoveron, luulisi myös valtion kiinnostavan tämmöinen paikallistoiminta. Miksi tästä nyt ei sitten Suomessa kauheasti puhuta, niin se onkin hyvä kysymys. Ja Sveitsiä usein ihailla, että se on hyvä toimiva yhteiskunta, niin siellä on itse asiassa semmoinen kuin VIR-rahoitussysteemi käytössä, joka on otettu suuren laman aikoihin käyttöön. Tänä päivänä siellä on 75 000 yhtiötä, jotka käyttää tätä, ja se on vain kirjanpitoyksikkö. Eli siellä palvelut, tavarat vaihtaa tänä päivänä digitaalisesti VIR-systeemiä käyttäen oikein sujuvasti. Ja itse asiassa tämä VIR-yksikkö ei ole edes vaihdettavissa frangeiksi. Eli Sveitsin talous on siitä ovela, että kun muualla maailmassa on lama, niin tämä VIR-järjestelmän käyttö kasvaa, joka tuo Sveitsin taloudelle huomattavaa tämmöistä kansainvälistä stressinsietokykyä. Ei niinkään se frangin olemus. Ja sitten on hyvä muistaa, että maailmalla on käytössä satoja paikallisrahoja. Ja tässä nyt on savolaisista omat heittoni, mutta mitenkä näitä paikallisrahoja organisoidaan, niin on erilaisia vaihtoehtoja. Mä tuossa seuraavaksi esittelen yhden. Ja tuolla länsirannikolla on semmoinen, kun Toholammella on Toho, niin savolaisittain tämä meitin käyttämä
seteli voisi sitten olla vaikka tuohi. Ja lakiteknillisistä syistä johtuen niin oikea nimitys olisi maksusitoumus paikallisrahalle. Toimii siten, että kaupunki laittaa sivyyn tietyn määrän euroja ja laskee vastaavan määrän paikallisrahaa maksusitoumuksina liikkeelle. Ja koska rahamäärää ei muuteta mitenkään, niin nyt setelirahoituksesta vouhkaavat kaveritkin joutuvat toteamaan, että ei aiheuta inflaatiota. Ja idea on nimenomaan parantaa rahan käyttöä paikallisesti. Ja tuossa myös tuli pari päivää sitten Kuopion talousarvio ensi vuodelle. Siellä on verotuloja laskettu 300 miljoonaksi, mistä jos helposti otettaisiin 1 miljoona euroa, vaihtaisi tilalle 1 miljoona tuohta, niin se on hyvin pieni määrä kokonaisrahamäärästä, mitä olisi odotettavissa. Ja nyt kun miettii, että Kuopion kaupungilla on noin 5000 ihmistä töissä, se tarkoittaa sitä, että 200 euroa palkasta vaihdettaisiin 200 tuohella. Ja nyt näitä tuohia kansalaiset voisivat käyttää pikkuliikkeissä, isommissa liikkeissä, liikkeet keskenään ja myös maksaakseen omille palkkalaisille työntekijöille palkkaa. Ja koko jutun idea on siinä, että kansalainen voi maksaa kunnallisveron tuohilla, mutta voi vaihtaa myös käteiseksi, mutta ei täysimääräisenä. Samaten pikkufirmat vois vaihtaa käteiseksi ja isot firmat. Ja tässä on koko ajan ideana se, että nämä paikallisrahat, tuohet liikkuisi nimenomaan täällä ylhäällä täysimääräisenä 1:1 eurojen kanssa ja palaisivat sitten kunnalle, kaupungille täältä verotuksen kautta. Joko kunnallisveron tai yhteisöveron kautta. Ihan ok. Ja hyvä miettiä jatkossa myös, että isot firmat voisivat aivan hyvin myös laskea kanta-asiakaskuponkeja, joilla maksaa osittain palkkoja, voisivat muiden yhtiöiden kanssa tehdä myös, jolloin kansalaiset tietenkin voisivat käyttää niitä vain tämän yhtiön tuotteita tai palveluja ostaakseen. Eli tämä olisi tämmöistä kanta-asiakastoimintaa myöskin. Ja nyt on niin kuin itse monen kertaan todennut, että Suomessa on melkoisia ongelmia rahajärjestelmän seuraamisen takia viime vuosina. Eli Suomen BKT:stä karkeasti puolet on enemmän tai vähemmän riippuvainen viennistä. Eli maailmanlaajuinen lama tulee lyömään tosi pahasti. Toinen juttu, että täällä on monelta alalta työpaikat viety maasta. Esimerkiksi vaateala on käytännössä tapettu kokonaan. Ja samoin keskitetty ruoantuotanto, kaupan kartellit ovat johtaneet siihen, että ihmiset maksaa aika mielenkiintoisilla perusteilla tavarastaan hintaa. Ja sitten yksi, mikä tämmöinen paikallisen rahan käyttö olisi suuri vaikutus, olisi pienyritteliäisyyteen, josta tänä päivänä Suomessa lähestulkoon rangaista, eli hyvin kummalliset ideologiat. Ja sitten tietysti energia-asiat on teille tärkeitä, niin kaikkia näitä voitaisiin paikallisrahalla toimivuutta parantaa. Ja varsinkin jos ihmiset innostuisi käyttää enemmän ja enemmän, niin aina paremmin omavaraisuutta, varmatoimisuutta. Ja nyt niin kuin tuossa sanoin, että lama voi kestää 10 vuotta, niin se, että hyvin todennäköisesti kierrossa rahamäärä laskee rajusti pankkien kaatumisten kautta, niin nyt voitaisiin myös paikallistasolla laskea verositoumuksia liikkeelle. Eli ihan niin kuin tuohikin kiertäisi, mutta niillä ei voitaisi vaihtaa euroksi, niillä voisi maksaa vain veroja. Eli tämä on nyt yksi semmoinen hyvä muistikuva, että olemme siirtymässä maailmaan, missä on isoja haasteita, eli pitää säilyttää avoin mieli, mitenkä tästä eteenpäin.
Eli lyhykäisesti voisi sanoa, että mitä meille tarjoillaan tuolta valtiotasolta, niin on, että ei ole vaihtoehtoja. Vain yksi tapa mennä eteenpäin. Ja sekin on tosi vaikeaa. Niin oikeastihan meidän pitäisi vaan kerätä rohkeutta, katsoa niin sanotusti laatikon ulkopuolelta ja toimia järkevästi. Uskallusta pitää olla, mitä nyt ei tänä päivänä kyllä kauheasti poliittisesta piiristä ainakaan taho löytyy. Okei, tässä lopuksi vielä voi netistä katsoa Wörglin kylästä, eli siellä oli suurella lama-aikaa erittäin hyvin toimiva paikallisraha, Sveitsin viri tietysti Wikipediasta, ja sitten tämmöinen kaveri kuin Bernard Lietaer on entinen Belgian keskuspankin mies, eli tietää varmasti nykyvaluutoista, varsinkin kun käytännössä on kelluvien valuuttojen isä 70-luvulla. Hänen teoreemien pohjalta otettiin käyttöön. Ja hän on hyvin vahvasti paikallisvaluuttojen puolustaja tänä päivänä. Ja ketä rahan historia yleensä kiinnostaa, niin tuo Steven Zarlengan historiakirja on hyvin mielenkiintoinen, joskin 700 sivun tiiliskivi. Hyvä. Tässä tällä kertaa. Kiitoksia kun jaksoitte taas kuunnella.